jälkeen. Yleensä Pietari on Venäjän kulttuuriteekaupunki. Pietarissa enemmän museoita kuin Moskvassa sanotaan, ja paras Venäjän museo Eremitage on Pietarissa. No ennen kaikkea. Pietari ei ole ventovieras kaupunki teille suomalaisille. Pietarissa on paljon suomalaisia nimityksiä. Muun muassa tämä katu, se on valtakatu, Nevskin valtakatu. Moskovan hotellin vastapäätä on Aleksandrin Nevalaisen patsas ja luostari. Ikkunoista on tämä Neva-joki, mutta sana Neva, joka päivä käytössä Pietarissa, on suomalainen sana. Mitä se tarkoittaa? Neva. Suoma. Suota. Eli kuvitelte niin rokiide uusi pääkaupunki rakennetaan suolle. Joo, ja muita suomalaisia nimityksiä. Nevajoen toisella rannalla on iso alueessa nimi on Ohta. Suomalaisessa sanasta Ohto, Otso, Karjola. Karjola osuudet kyllä paikka meillä sieltä. Ja muita suomalaisia nimityksiä Pietarissa tosi paljon. Jopa Keski-Venäjällä on suomalaisia nimityksiä, muun muassa Venäjän pääkaupunkien nimi on Moskova, mutta se on suomalainen. Suomalaisuhrilainen. Katsotaan. Moskova. Va? Sanasta vettä. Samalla tavalla. Kerra vaan. Pirla vaan. Aqua. Vettä. Moska on Moska. Ja nykyään sanon käytössä. Moska vettä, joki Moskovassa. Moska vettä. No, me olemme kilpailussa. Pietarilaiset sanovat oikein pääkaupunki on Sankt Petersburg. Moska on vain iso kylä. Ja se kylässä on 12 miljoonaa asukasta. Ja sen lisäksi me sanotaan, Moskovassa puhutaan Moskaa. Katsokaa. Tämä kaupunki on suomalaisuhrilainen. Mitä takia näin? Muinaisen aikoina täältä asukat käyvät, olivat suomalaisuhrilaisia teemoja. Siitä alkuperäisiä suomalaisia kuljetuksia. Jopa Keski-Venäjällä on Volga-joki. Tämä joki. Se on slaavien nimi, mutta lähellä on Oka-joki. Oka-joki. Historia on tosi maailman pieni. Kaikki on yhteydessä. No, Pietarista. Pietari on iso kaupunki. Pohjoisesta etelä yli 80 kilometriä pitkä. Nyt kaupungin pohjoisosassa lunta paljon. Eteläosassa olen nähnyt keltaisia kukkia. Lännestä itään Pietari on yli 40 kilometriä pitkä. Rakennetaan paljon kaupungin pohjoisosalle ja eteläosalle. Rakennetaan tosi paljon, koska meillä on asunto pula poliminen rakennuksessa. No Pietari perinteellisesti Venäjän kaupungin kulttuurikeskus, mahtokulttuurikeskus, tiide- ja koulutuskeskus. Pietarissa noin 100 korkeakoulua. Ja aina radiossa sanotaan, meidän pohjoispäin kaupunki. Ja voilla minä kerron teille, miten paljon kalliita satuja Pietarista suokaa minulla apeissa. Me rakastamme kaupunkia. Ja nykyään Pietari on mahtava matkailukeskus. Muun muassa viime vuonna Pietarissa oli 7,5 miljoonaa turisteja. No valitettavasti 20 miljoonaa finnalaisia. Se on probleema, se on tämä villin kanssa. Me ajamme Nevskin valtakatua pitkin. Tätä Nevskin osaa nimitetään vanhaksi Nevskiksi. Nevskin on kaksiosainen. Oli näin. Munkin luostari munkin rakensivat oman tien keskustaan. Ja toiselta puolelta amiraaliteiden matroosit oman tien keskustaan. Näin muodostunut kaksi osainen Nevski. Niissä kaupunki on kaksinainen. Kaupunki on kaksinainen. Aina oli näin. Uporikas. Niin kaunis keskusta. Ja aivan näin on Dostojevskin kaupunki. Se on aivan toinen.
Eurooppa muista valtoille. Tämä meni ainoa Nevski, kaksi osainen Nevski yhdistää Nevan rannat. Meillä on muuten siihen jokeen. No, kaupunkilla oli kolme nimeä. Alkuperäinen nimi Sankt-Peterburg, eli Pyhä Pietarin kaupunki. Kaupunkin perustajan kunniaksi sai myös. Mutta sana Sankt-Peterburg on saksalainen. Koska paljon saksalaisia oli kutsuttu 1700-luvun alussa kesätyöläiset oli kutsuttu töiden tänne. Ja muodissa käytössä oli saksan kieli ja kaupunkin nimi on saksalainen. Toinen nimi Petrograd, kun alkoi ensimmäinen maailmansota saksalaisia vasta kaupunkissa nimi Lenin, Petrograd. Ja kolmas nimi Leningrad, eli Leninen vallankumouksen kohdassa. Vasen puolella on Moskovan rautatieasema, ensimmäinen rautatieasema. Pyldäs omistetaan... Ajaanko voi erinä suoraan vai? Leningradilaiset, jotka kaatuvat sodan aikana. Oikealla metroaseman vedon takana on Stockmannin kauppa. Stockmannes. Katsotaan nyt. Kokoneskin 4,5 kilometriä pitkän. Leveys 60 metriä. 1700-luvun keskivaiheella Nevskille rakennettiin vain yhdistyparatipalatsi, eikä mitään muuta. 1800-luvulla Nevski tuli tavallaan rahatalouden keskukseksi. Nevskille rakennettiin pankit, kaupat, vuokratalo, nykyään Nevskin kulttuurikeskus. Parvet, teatrit, elokuvateatrit, kirjastot, kaupat Nevskille. Nevski aika kallis alue. Muun muassa Eppu Uikialla vaarean punainen talo. Se on ihminen palatsi, mikä se on tavallinen asuntalo. Tästä talosta iso taistelu oli. Talo haluttiin purkaa pois, se oli niin huomioinen talo. Mutta 5 vuoden ajan remontoitu oli remontissa, mutta se on koristeena. Samalla tavalla etuvasemmalla, yhteisiä taloja, se on Nevski Palace-hotelli. Kaksi siipi rakennuksesta aivan uusia. Rakennetaan maantieteellisestä mukaan. Se on upea hotelli, viiden tähden hotelli. Tästä hotellista sanotaan, pieni paratiisi, isossa hermentissä. Vasen puolella, mikä se on hotelli, mutta Neuvostoliiton aikana nurkassa oli pyroppilainen nuorison rakel. Se oli tottavuuden pesä. Tosi. Rohkeat ylioppilaat kertivat vapaudesta, taiteesta, kaikesta ja nyt poliisilaisessa. Vasen puolella vielä sijaitsee palatsi, vielä sijaitsee palatsi kylpeä, vielä sijaitsee miljonääri metsinaipi, on sijaitsee Mannerheimin ystävä, paras ystävä. Nykyään museona. Oikealla aivan uusi talo. Vanha talo oli puhuttu pois, myöskin vanha työssä mukaan rakennetun uudestaan. Jos sä puhutaan tuolle asemalle. Ennen kauppaa. Ennen, jos sä puhutaan tuolle pöydä. Joo joo, asemalle. Se on. Jo edessämme Anichkovin silta, 415 kodistoa silta. Ja nähdään etuoikealla ranta pitkin. Rannalla se etä sirkus. Seuraava kerta on tullut kannata tulla uudestaan. Ja aika lähellä rannalla on Fabergé museo. Uusi museo, se on fantastisesti kaunis museo. Vasen puolella Anichkovin palatsi. Katsotaan, kun mahtava kokonaisuus. 5 palatsia kuuluu. Ja ottakaa huomioon aita. Nyt aita. Koristeellinen aita, se on Chopinin ampulitorin osa. Ja kaksoiskotka, ennen vahva ilman rumua. Se puhui siitä, että viimeinen omistaja oli Leski keisarina, Maria Fjodorovna. Ilman rumua. 2 paviljonkia, upea palatsi.
siis meillä jokaisesta palatsista koronakaunita tarinoita. Tämä palatsi valmistui, ensimmäinen palatsi valmistui 1700-luvun keskivaiheella. Keisarina Elisabetin kaupungin perustaja Irvi Suoren tytär rakennutti omalla rannalla ja lahjoitti palatsin lempimiehellä Razumovskille. Ja Razumovski oli tavallinen KB5 ihmisistä, kun tuolta aikuisin kaikki kappaleet paikalla. Järjestä sanottiin näin. Hän on keisarinan öiden kuningas. Razumovskin kuoleman jälkeen Katarina Suuri on ostanut palatsi ja lahjoitti palatsin omalle suosikille Potemkinille. Kruunu oli sai paljon rahaa. Katarina Suuri on ostanut uudestaan ja lahjoitti uudestaan Potemkinille. No, vallankumouksen jälkeen palatsista oli tehty nuorison keskus, se on lupiakeskus. 90 kerhoa, oma draamateatteri, se on todella lupiakeskus. Kaikki tästä talosta, tässä talossa opettajat yliopistosta. Kolme kieltä käytössä, saksa, ranska, englantia, ja nuoret kertovat kierrokset. Palatsissa itse tehty fiksu ja oma draamateatteri. Oikealla puolella Katarina Suuren veistos. Katarina Suuri ja jäävän ajan edellään ihmisen yksi nainen. Katarina Suuren ystävä Tashkova. Tashkova oli tiedeakatemian ensimmäinen puhemies. Puhenainen. No, kohteliasta on tehty patsas. Itse asiassa Katarina Suuri paksuja löydät. Jopa Viipurissa pyöreä torni, jos Katarina Suuri aikana pyöreä torni, niin voidaan maksu Katarina. Katarina Suuri, muistatko sen takana nyt edessämme? Akateeminen draamateatteri, Aleksandriski, upea teatteri, sisätila, kunta ja kunnainen saletti. Teatteri valmistui 1800-luvun alussa saari Nikolai ensimmäisen aikana. Ja Nikolai ensimmäisen vaimon nimi oli Aleksandra. Vaimolla omistui tämä teatteri, Aleksandriski teatteri. No tavallisesti tässä teatterissa maailman teatterifestivaalit ja kaikki. Noin 10 vuotta sitten oli maailman kilpailu. Kilpailussa on koitunut suomalainen teatteriohjaaja. Moikka! Kristian Smerts. Ja se oli hauska katsoa. No, se oli paras maailmassa teatteri. Mr. Vertigo, on tämä, se on fantastinen, nykyaikainen. Paras maailmassa kappale oli. Ja koska siellä oli ykkönen, Smets, Kristian. Erittäin oikein. Hänellä, no hän saa paljon rahaa, mutta on hän pystyi Mannerheimin loosissa. Mannerheimin katsoi aina unostunut oman tässä teatterissa. Ja me kysyivät lyhyt poika kuin paarista. Ja metsä peipon ennen. No, hieman oli oikeus, hieman oli ykkönen. Katsokaa, minkälainen katu tämä on. Se on meidän hyveinen sali. Katu on 220 metriä pitkä. Leveys on 22 metriä ja rakennuksen korkeus 22 metriä. Tämmöinen pyyveinen sali. Kun paikkakuntalaiset sanovat, tavataan pyyveissä se sali, se hyveinen kiinni, missä me tavataan. Virallinen nimikatu, Rossin katu, arkkitehti Rossin suunnitelma. Teatteri, tämä katu ja tämä aukio.
takaisin. Joo. Se on empirityylinen kokonaisuus. Meillä oli paljon hyviä arkkitehtejä, mutta heistä kolmen Neroa. 1700-luvun alussa kaupungin ensimmäinen arkkitehti Domenico Tresini. 1700-luvun keskivaiheella Rastrelli. Rastrelli on... No, onko nyt? Aha, kiitos. Rastrelli. Rastrelli Katarina Elisabetin arkkitehti. Upeus oli muodissa ja Elisabetti, keisarina Elisabetti, oli tosi upea kaunotar, Euroopan ensimmäinen kaunotar. Rotu, hyvä, mahtava nainen oli, tosi kaunis. Ja niin upea oli nainen. Muun muassa jäänyt kuoleman jälkeen vaatekapeissa jäi 15 000 leninkeä. Jokainen lenki oli vain kerrankäytössä. Olette käyneet Ermitaasissa, on Ermitaasin tankipalatsi, valmistui Elisabetin aikana. Ja hän on kovin arkkitehti oli Rastrelli, joka sanassa Rastrelli ikään kuin aurinkoon säätö. Rastrelli! Upea arkkitehti. Hän oli italialainen, mutta hänellä oli venäläinen mentaliteetti. Meidän taide yleensä on hauska, iloinen ja punaiset posket taiteilla. Ja meidän empirityylin kokonais Rossi, myöskin italialainen. Hänen äiti oli tanssijatar, hän tuli Pietrin osapimuksen mukaan, mutta jäi tänne elämän loppuun asti. Ja tässä syntyi poika Rossi, Karl Rossi. Nero, hän on tosi paljon on tehnyt Pietarissa. Kaikki yksinkertainen juttu, kun näitä kaunis vihreä tai valen sininen talo, heti sanotaan Rastrelli. Kun keltaisia nätti taloja, Rossi. Oikealla on Fontanka-joki. Fontanka-joki, se on kaupuksen Nerosta ja laskee Nerolla. Aika syvä joki. Pietarissa paljon jokea ja naavia. 10% Pietarissa on vettä, pitää olla.